Hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa Microsoftin oppilaitostiimin tämän syksyn ensimmäiseen webinaariin. Meillä aiheena on Office 365 Education yleiskatsaus ja seuraavina viikoina pureudutaan sitten tarkemmin Office 365 Educationin palveluihin. Meillä on muun muassa OneNoteista ja OneDrivesta oma verkkokokous, Skypeestä oma verkkokokous, Sway-palvelusta ja Formsista yhteinen verkkokokous. Täällä äänessä on Timo Hänninen, toimi Microsoftilla oppilaitosyksikössä ratkaisuasiantuntijana. Ja mukana minulla on Kokon Pertti. Hän muun muassa laskee tällä hetkellä niin vielä viimeisiä osallistujia sisälle. Ja tarkoitus on nyt tässä vajaan tunnin aikana käydä koulujen Office 365 Education tällainen palvelu yleiskattaus läpi. Eli mitä kaikkea välineitä oppimiseen on Microsoftilta pilvipalveluna tarjolla. Ja tästä etusivulta näette myös yhteystietoni, eli timo.hanninen@microsoft.com on sähköpostiosoite. Puhelinnumero näkyy ja laitan nyt seuraavaksi vielä esityksen linkin tuonne pikaviestikenttään. Eli jos haluatte käydä lataamassa tämän esityksen, niin se löytyy tuolta docs.com-palvelusta. Eli https://doc.co ja sieltä sitten tuo loppuosa. Selaimeen niin saatte tämän esityksen sitten omallekin koneelle. Noin. Ennen kuin aloitetaan, niin katsotaan hieman, että ketä kaikkia täällä on nyt paikalla. Eli käytän tässä nyt Skype-ominaisuutta, tällaista kyselytyökalua, ja jos voisitte vastata, niin selviää hieman, että onko täällä nyt opettajia vai rehtoreita vai tietohallintoa enimmäkseen paikalla. Noin, melkein on jo 50 vastausta. Odotellaan vielä sitten muutama sekunti. No niin, meillä on hieman yli 50 vastausta ja 2/3 osallistuja opettajia ja sitten on myös muita tehtäviä koulusta tai sivistystoimessa ja opiskelijoita, tietohallintoa ja rehtoreitakin on paikalla. Noin, mutta siirrytään nyt tässä esityksessä eteenpäin. Noin, eli tarkoitus on siis käydä Office 365 Education yleiskatsaus. Ja nyt tässä ensimmäisenä kuvakaappauksena minulla onkin Office 365 aloitussivu. Tämähän löytyy osoitteesta portal.office.com/home. Ja tämä on varmasti monille jo hyvin tuttu näkymä. Office 365 palveluthan tässä viimeisenkin vuoden aikana kehittynyt valtavasti. Ja tämä aloitussivukin on uusiutunut viime kuukausina. Esimerkiksi tästä nyt löytyy suoraan Officen asennuspainike. Tähän tuolla oikeassa yläkulmassa nimellä Asenna Office 2016. Ja sitten nämä sovellukset on tullut mielestäni helpommin nyt avattavaksi. Esimerkiksi OneNote, Glass Notebook, sähköposti, kalenteri on tässä omina painikkeinaan heti alussa, ja voi lähteä myös etsimään omia asiakirjoja. Eli jos on tehnyt vaikkapa OneDrive jonkun dokumentin, niin se on suoraan sitten löydettävä. Ja nyt on hieman leikannut jo tätä kuvakaappausta. Tuossa alempana olisi sitten viimeisimpänä käytetyt dokumentit, ja omasta mielestäni se on nyt tosi hyvä ominaisuus Office 365. Eli viimeisimmät dokumentit löytyy suoraan tästä aloitussivulta.
Toki teillä voi olla muitakin aloitussivuja kuin tämä Portal Office .com käytöstä. Esimerkiksi teidän kunta tai koulu on voinut luoda sitten omankin aloitussivun. Mutta tällainen on hyvin tyypillinen näkymä Office 365 ja tuolta vasemmasta ylänurkasta, tuolta vuohovelista tai 9.4 pääsee sitten valikkoon ja sieltä voi myös avata sitten Office 365 palveluita. Noin. No, sitten tällainen nopea katsaus, että mitäs kaikkea tässä Office 365 on. No, itse kuvailisin Office 365 Education ja koulujen ryhmätyö- ja viestintäalustaksi. Ja tarkoitus on, että tätä palvelua voi käyttää ajasta, paikasta ja laitteesta riippumatta. Eli ei ole merkitystä, ollaanko koulun koneella vai kotikoneella vai jossakin muualla. Päästään Office 365 käsiksi. Ja ei ole merkitystä, että onko nyt selain käyttöliittymä vai onko tabletti vai Windows-laite vai iOS-laite vai joku muu laite käytöstä. Office 365 voi käyttää laitteella kuin laitteella. Tämä palvelu on Microsoft ylläpitämä ja me kehitetään Office 365 teidän puolestanne. Esimerkiksi tänne on tullut uusia palveluita, kuten Forms-lomakepalvelu ja Sway-esitykset viime aikoina. Ja me ollaan myös kasvatettu kapasiteettia, esimerkiksi Office 365 tallennustila on vuosien varrella kasvanut moninkertaiseksi. Ja Office 365 on lisäksi organisaatiotason palvelu, meillä on myös kuluttajille omat palvelunsa. Ja tästä organisaatiotaustasta johtuen, niin tämä on siis turvallinen ja mainokseton ympäristö koulujen käyttöön. Lisäksi Office 365 voi käyttää paremmin sillä tavalla, että asentaa työaseman Office-pakettiin muutamia laajennuksia. Esimerkiksi PowerPointien on Mix-laajennus, jolla voi tehdä tosi hienoja videomuotoisia esityksiä. OneNote-muistikirjaan on tällainen luokan muistikirjan laajennus ja lisäksi on tällaisia opetuksen uunituoreita työkaluja OneNoteen olemassa. Office 365 peruspakettiin, jota nyt Suomessa on sadoilla tuhansilla käyttäjillä käytössä, niin kuuluu tässä listalla olevat palvelut, eli sähköposti- ja kalenteripalvelu, ja Office 365 saadaan koulun tai kunnan omat osoitteet käyttöön, esimerkiksi edu.kunta.fi tai oppilaitos.fi muotoiset osoitteet. Ja tätä sähköpostia voi käyttää selaimella, älypuhelinten sähköpostiohjelmalla, tabletilla tai ihan tietokoneen sähköpostiohjelmalla. Ja lisäksi sähköpostiyhteydessä on kalenteripalvelu. Ja tähän omaan kalenteriin pääsee myös sitten puhelimella ja tietokoneen sähköpostiohjelmilla käsiksi. Postilaatikko on iso, 50 gigatavua oletuksena, niin sinne voi säilyä tuhansia tai kymmeniä tuhansia tai vaikka satojakin tuhansia viestejä. Ja tämän sähköpostipalvelun yhteyteen kuuluu myös Office 365 Groups, eli palvelu, jolla voi itse palveluna tehdä sitten ryhmiä vaikka omalle luokalle tai työryhmälle tai projektille. No, me käytetään parhaillaan Skype for Business-palvelua, ja tämähän on Office 365 pikaviestintä, videopuhelu ja verkkokokouspalvelu. Ja tämän avulla voidaan vaikka olla yhteydessä toisiin opettajiin tai vaikka vanhempiin tai oppilaat voi keskustella Skypen välityksellä toistensa kanssa. Ja tämä on myös tosi näppärä tapa järjestää tällaisia webinaareja. Tehdään vaan verkkokokous omaan kalenteriin ja sitten laitetaan tämä Skype for Business-linkki osallistujille tiedoksi. Ja linkin avaamalla päästään verkkokokoukseen mukaan. Sitten seuraavaksi Office 365 OneDrive Business-tallennustila. Ja oletuskoko on 1 teratavu per käyttäjä, mutta tila on saatavilla lisääkin 5 teratavuun asti. Ja siitäkin voidaan tietohallinnan toimesta päästä sitten isompaan tilaan käsiksi. Ja sitten seuraavaksi Office 365 on SharePoint tai monet kutsuvat
sitä sivustoiksi. Ja tällä on esimerkiksi tehty oppilaitoksen intranettejä tai sivustoja voidaan käyttää myös kurssityötilojen tai luokkatyötilojen tekemiseen. Office 365 on vielä paljon muutakin, eli luokan OneNote muistikirjatyökalua, Office 365 videota, jonka avulla voidaan julkaista vaikka oppilaiden tekemiä videoita, Delveä, V-esitysohjelmaa, josta on lähiviikkoina sitten oma webinaarinsa, Planneri on tuore työkalu, ja Forms-lomakepalvelua näytän vielä nyt tämän verkkokokouksen aikana. Lisäksi Office-työkaluja voi käyttää selaimen kautta, eli Word, Excel, PowerPoint ja OneNote on käytettävissä selaimessa, ja nämä työkalut tukee saman dokumentin yhdessä muokkaamista. Eli vaikka kolmella oppilaalla voi olla sama Excel auki ja kaikki näkee reaaliaikaisesti, mitä toiset on tekemässä. Sitten Office 365 on Jammeri, eli se on vähän niin kuin Facebookin Office 365 sisällä. Eli tällainen sosiaalisen median palvelu, jota voi käyttää keskusteluun. Ja viimeisimpänä Office 365 peruspakettien kuuluu Office 365 Pro Plus, eli oikeus asentaa täysi Office-paketti omille laitteille. Ja nämä laitteet voi olla PC:tä, Mac-ejä, tabletteja, älypuhelimia. Ja tämä Office 365 Pro Plus asennusetu tulee Microsoft-sopimuksen kautta. Ja tämän täyden Office-paketin voi ladata vaikkapa kotikoneelle. Ja tätäkin etua on hyödynnetty satoja tuhansia kertoja Suomessa. Noin, mutta tässä oli nyt yleiskattaa siitä, että mitä kaikkea Office 365 Educationiin kuuluu. Näitä palveluita on siis aikamoinen lista. No, jos katsotaan sitten muutamia palveluja erikseen, niin tässä on nyt kuvakaappaus sähköpostista. Ja niin kuin aiemmin kerroin, niin sähköpostiosoite voi olla edu.kunta.fi-muotoinen tai oppilaitos.fi-muotoinen tai ihan mikä muu tahansa osoite, joka teidän kunnalla tai oppilaitoksella on käytössä. Ja tämä sähköposti on nimeltään Outlook, ja tässä on nyt kuva web-käyttöliittymästä, ja niin kuin aiemmin kerroin, niin tätä voidaan käyttää myös älypuhelimilla, tableteilla ja tietokoneen sähköpostiohjelmalla. Sähköposti on todella hyvä, ja täältä pääsee sitten asetuksiin käsiksi ja voidaan tehdä vaikka automaattisia kansiomäärittelyitä, voidaan laittaa lomavastaajat päälle ja säätään muutenkin tässä sähköpostiasetuksia. Ja sähköpostin mukana tulee myös kalenteri, eli jokainen saa sitten myös sähköisen kalenteri, jos tämä sähköpostiominaisuus on käytössä. No sitten seuraava työkalu on OneRepo Business -tallennustila. Tämäkin on hyvin yleisesti Office 365 käytössä. Ja täällähän oletustila on teratavun, mutta on saatavilla myöskin 5 teratavua tilaa tai jopa enemmän. Ja tätä OneRivea voidaan käyttää sillä tavalla, että tällä korvattaisiin USB-tikulle tallentamista, paikalliselle levylle tallentamista, tai sitten kotihakemistoon tallentamista. Ja kun omat tiedostot on täällä OneDriveissa, niin niihin pääsee sitten koulun koneelta, kotikoneelta tai muiltakin laitteilta käsiksi. Eli tiedostot on aina sitten käytettävissä. Ja ei tule sellaista tilannetta, että tiedostosta olisi monta versiota kuin se yksi ajan tasolla oleva versio on täällä OneRepo Businessista. Ja olen avannut tuolta OneRivesta nyt tällaisen uusi toiminnallisuuden, joten mä pystyn suoraan web-selaimella tekemään myös Office-dokumentteja, esimerkiksi Wordia, Exceleitä tai PowerPointteja. Tai sitten pystyn tekemään myös Excel-kyselyitä. Noin, mutta tästä OneRivesta on sitten tulossa oma verkkokokouksensa lähiviikkoon. Ja tämän selainkäyttöliittymän lisäksi niin OneDrivea voi käyttää myös
OneDriven synkrointiohjelmalla, jolloin OneDrive saadaan näkyviin omalle tietokoneelle, tai tätä OneDrivea voidaan käyttää myös älypuhelinapseilla, esimerkiksi iOS-laitteiden, Android-laitteiden tai Windows-laitteiden appsilla, jonka voi sitten käydä lataamassa sovelluskaupasta. Näin OneDrive saadaan älypuhelimelle käyttöön. Ja jos omalle tietokoneelle on asennettu uusin versio Officesta, niin silloin avaa- ja tallennan valikoista pystyy myös käyttämään suoraan OneDrive Business-tallennustilaa. Ja tässä omassa kuvakaappauksessa ne on nyt kaikista uusin näkymä OneDrive Businessestä. On myös mahdollista hyödyntää tällaista perinteistä näkymää. Ja nyt tässä kuvakaappauksen vasemmalla puolella niin ensimmäisenä on tiedostot, eli omat tiedostot. Sitten täällä on myös tällainen kohta kuin jaettu kanssani, eli täältä OneDrivestahan voidaan antaa käyttöoikeuksia myös toisille henkilöille. Ja itselle suoraan jaetut tiedostot tulee tänne jaettu kanssani kohtaan näkyviin. Ja yksi viimeisimmistä uudistuksista täällä OneDrivessa on se, että jaettu kanssani kohtaa pystyy jo hallinnoimaan. Ja jos siellä on esimerkiksi turhia tiedostoja, niin ne voi ottaa pois tuolta jaettu kanssani näkyvästä. Ja jos sattuu käymään sillä tavalla, että vahingossa tuo jonkun tiedoston, niin sen tiedoston palauttaminen onnistuu oletuksena 3 kuukauden ajan tuolta roskakorista. Ja itselläni tässä vasemmassa laidassa näkyy myös ryhmät, eli olen hyödyntänyt tätä Office 365 Groups-ominaisuutta ja tehnyt sinne Plan A ja Projekti X-nimiset ryhmät. Ja niillä on sitten omat tallennustilansa. Noin, siirretäänpä sitten eteenpäin. Noin, ja sitten päästään OneNoteen eli sähköiseen muistikirjaan. Tämä on yksi parhaimmista sovelluksista Office 365. Eli voinkin laittaa omat muistiinpanoni ja sitten vaikka kurssimerkintäni sähköiseen muistikirjaan. Ja ne on silloin käytettävissä eri laitteilla. Nämä muistikirjat tallennetaan joko tuonne omaan OneDriveen tai sitten sivustoon tai vaikkapa Groupsiin. Mutta tämän muistikirjan on oltava Office 365, jotta tähän pääsee sitten eri laitteilta käsiksi. Ja tällaisen muistikirjan voi jakaa toisille henkilöille. Ja muistikirjassa voi olla sisältönä melkeinpä mitä vaan. Eli tässäkin omassa esimerkissäni siinä nyt on piirustusta. Olen tehnyt sen tietokoneen kynällä parilla erikin värillä. Sitten mä voisin tuoda tuonne taulukoita, tiedostotulosteita, liitetiedostoja, exceleitä tai ottaa vaikka näyttöleikkeen tietokoneen ruudulta ja laittaa senkin tähän muistikirjaan mukaan. Tai sitten voi tehdä linkityksiä muistikirjojen välillä. Ja nyt kun tuossa omalla tietokoneellani on mikrofoni ja kamera, niin voisin myös tallentaa ääntä ja tallentaa videota ja nekin saisin silloin osaksi muistikirjaa. Eli hyvin monimuotoista sisältöä voi olla tällaisessa OneNote-muistikirjassa. Ja esimerkiksi jos tehtävä palautus oli sitten OneNote-muodossa, niin yksi oppilas voisi kirjoittaa, toinen oppilas voisi tallentaa ääntä, kolmas teki videon ja niin edelleen. Eli OneNoteit on silloin jokaisella oman näköisiä. Ja ihan tuolla viimeisimpänä on sitten kaavat ja merkit, eli tämä tukee myös matemaattisia kaavoja. Ja tämä muistikirja on nyt luotu tällaisella Class Notebook-työkalulla, joka soveltuu kurssi- ja luokkakäyttöön. Ja tämä sisältökirjasto tässä muistikirjassa niin on kaikille tämän muistikirjan käyttäjille yhteinen, ja oppilaat pääsee sitä lukemaan. Yhteistyötila on puolestaan sellainen paikka, jonne kaikki käyttäjät pääsee muokkaamaan. Ja sitten kolmantena tuossa näkyy Marianna Halonen. Hän on yksi oppilaista, jolla on oikeus tähän muistikirjaan. Ja hän pääsee tuohon omaan osioon.
mutta hän ei pääse toisten oppilaiden ostoon. Ja minulla puolestaan opettajana on oikeudet tuohon Marjanan osioon, jolloin sitä voidaan käyttää vaikka tehtävien palautukseen. Hyvä. Ja sitten eteenpäin. No, sitten päästään Officen asennusoikeuteen. Eli Office 365 voi asentaa Office-paketin kotikoneelle maksutta, ja tämä olisi Microsoft-sopimusten etu. Ja tällä hetkellä niin täällä Office 365 on asennettavissa Office 2016 versio niin Windows-koneelle kuin Macille. Ja tuossa aiemmin näytin tätä Office 365 aloitussivua, ja sieltä aloitussivun oikeasta ylänurkasta pääsee myös asentaa Officea. Ja sieltä jos valitsee sen eri versiot, niin päästään tälle sivulle, josta voi sitten valita bittisyyden tai Officen asennuskielen. Noin. No, miten tämä Officen kotiasennus etu saadaan sitten mahdollisimman laajasti käyttöön? No esimerkiksi sillä tavalla, että tästä edusta tiedotetaan oppilaita tai opiskelijoita, ja peruskouluissa ne kannattaa kertoa tästä asennusedusta myös huoltajille. Ja tässä onkin nyt yksi esimerkki tiedotteesta. Monet kunnat on laittanut tällaisen tiedotteen Wilman tai mikä järjestelmä sitten onkaan kodin ja koulun väliseen viestintään, niin tiedotteen sitä kautta. Ja tyypillisesti tuossa nyt kannattaa hieman kertoa, että millainen tämä etu on. Eli on mahdollista ladata Microsoft Office maksutta. Ja sitten kerrotaan hieman, että mitä siihen Office-pakettiin kuuluu. Ja sitten seuraavaksi, että miten tämä lataaminen toimii. Ja tämä lataaminenhan toimii oppilaan omalla tunnuksella. Ja tyypillisesti tämä tunnus on edu.kunta.fi-päätteinen. Tai sitten voi olla oppilaitos.fi-päätteinen. Ja sitten pitää vaan muistaa oppilaan salasana. Noin. Mutta Office 365 Pro Plus on jo yli miljoonalla oppilaalla ja opettajalla asennettavissa. Kannattaa siis kertoa, että tällainen etu on olemassa. Noin. No, sitten muutama Office 365 perusasia. Eli ensinnäkin kannattaa muistaa tämä aloitusosoite. Oletuksena se on portal.office.com/home, mutta myös oma aloitusosoite voi olla käytössä. Ja jos tällainen oma aloitusosoite on käytössä, niin siitä pitäisi tulla tietoa sitten tietohallinnolta tai IT-tuesta. No, sitten kannattaa selvittää, että millainen on tunnuksen muoto henkilökunnalla. Se voi olla esimerkiksi kaupunki.fi-päätteinen tai jotakin muuta. Ja sitten, että no minkälainen tunnus oppilailla on. Sitten kannattaa hieman tutkia, että mitä kaikkia palveluita teillä on käytössä. Itselläni oli tuo kuvakaappaus aloitusnäytöstä. Minulla on puolestaan kaikki, mitkä tähän Office 365 Educationiin kuuluu. Joissakin paikoissa voi olla vaikka sellainen tilanne, että sähköpostia ei olekaan aktivoitu. Sitten tästä Office-paketin kotiasennusoikeudesta kannattaa tiedottaa. Ja tietohallinnon kanssa kannattaa jutella siitä, että onko tänne Office 365 luotu luokkakohtaisia tai arviointikirjoihin pohjautuvia ryhmiä. Ja jos on, niin niille voidaan antaa sitten käyttöoikeuksia. Tai sitten niitä voidaan käyttää vaikkapa tuolla luokan OneNote-työkalussa. Mutta tämä luokkakohtainen ryhmä tarkoittaa siis sitä, että onko vaikka 3B:lle tai 7A:lle luotu ryhmä. Ja arviointikirja tarkoittaa puolestaan sitä, että onko vaikka biologian kolmoskurssille lukiossa luotu omaa ryhmäänsä Office 365. Noin. Office 365 oli siis hyvin paljon palveluita käytettävissä. Ja tässä on oma listani siitä, että miten näitä kannattaa ottaa käyttöön.
No, Office-paketti kannattaa asentaa omille laitteille ja kotikoneelle. Sitten alkaisi hyödyntämään OneDrivea omana tallennustilanani. Seuraavaksi ottaisin OneNote eli sähköisen muistikirjan käyttöön. Ja tietenkin hyödyntäisin myös Office 365 sähköpostia, jos tietohallinto on se aktivoinut. Ja kun nämä ensimmäiset työkalut on hallussa, niin sitten siirtyisin SWE-esityksiin ja hyödyntämään sähköisiä lomakkeita eli Office 365 Formsia. Ja kun nämäkin on hallussa, niin sitten ottaisin myös Office 365 mobiilisovellukset käyttöön. Ja näitä mobiilisovelluksia voi asentaa tuolta Applen App Storesta, Googlen Playstä tai sitten Windowsin sovelluskaupasta, riippuen millainen mobiililaite on käytössä. Noin, no mitäs Office 365 on tulossa? Tällä hetkellä Microsoft Classroom ja School Data Sync ei ole vielä Suomessa julkisesti saatavilla. Nämä on preview-tilassa, mutta Office 365 on tulossa tällainen hieman oppimisympäristötyyppinen palvelu. Eli täällä voi olla sitten luokille ja kursseille omat tilansa. Ja sitten tällaisen luokka- tai kurssitilan kautta opettaja voisi hallinnoida tehtäviä, jakaa ne oppilaille, kerätä sitten palautukset ja tehdä sen jälkeen arvostelut. Tämä Microsoft Classroom tulee hyödyntämään taustalla Office 365 Groupsia. Se Groupsihan oli jo olemassa. Ja tätä School Data Synchia tullaan aikanaan hyödyntämään sitten luokka- ja kurssitietojen viemiseen Office 365. Mutta nämä ei ole tällä hetkellä vielä siis Suomessa julkisesti saatavilla. Nämä on preview-tilassa ja aikanaan sitten tulevat käyttöön. Noin. No käydään läpi vielä Office 365 käyttöönotto. Eli jos Office 365 ei vielä ole käytössä, niin tämä palvelu on ensin tilattava ja rekisteröitävä. Ja tämä rekisteröinti tehdään kunnan tasolla tietohallinnon toimesta. Tai sitten voi tehdä myös oppilaitoksen oma IT- tai tietohallinto. Ja jos nyt kunnalla tai oppilaitoksella on Microsoft-koulusopimus, niin silloin tämä palvelu tilataan aina sen sopimuksen jälleenmyyjältä. Sitten kun Office 365 on rekisteröity, tänne ympäristöön voidaan määritellä useampiakin ylläpitäjiä, eli henkilöitä, joilla on täydet oikeudet tänne Office 365 asetusten määrittelyyn. Sen jälkeen tänne laitetaan oma toimialue, esimerkiksi edu.kunta.fi tai oppilaitos.fi, ja laitetaan muutamia määrityksiä, jotta saadaan sähköposti kulkemaan. Voidaan myös tarkistaa esimerkiksi Skypen asetukset, sivustojen asetukset, videopalveluasetukset, ja sitten päästäänkin luomaan tunnuksia ja laittamaan palvelupaketteja näillä luoduille tunnuksille. Ja tyypillisesti nämä tunnukset luodaan koulun AD eli toimialueen kautta. Ja se voidaan tehdä joko yhden tai kolmen palvelimen mallilla. Lisäksi on ilmestynyt tällainen uusi työkalu nimeltään Primus to Azure AD, jonka avulla niin voidaan suoraan Primuksesta tehdä Office 365 tunnuksia. Se ei vaadi silloin, kun tämän työkalun asentamisen. Kolmas vaihtoehto on tällainen CSV-tekstitiedosto, eli oppilashallintojärjestelmästä laitetaan tekstitiedostoon oppilas- ja opettajatiedot, ja sitten tätä tekstitiedostoa käytetään tunnusten luomiseen. Ja neljäs vaihtoehto on sitten tehdä web-hallintaportaalin kautta näitä tunnuksia. Noin. Sitten kun tunnukset on tehty, tarkistetaan, että tarvitaanko työasemien Office-paketteihin tai selaimiin päivityksiä. Sitten kannattaa sopia, että kuka nyt antaa tukea Office 365 käytöstä ja kuka ylläpitää tätä Office 365-ympäristöä.
Sitten tiedotus ja koulutus. Eli on tosi tärkeää, että sitten annetaan riittävä määrä koulutusta opettajille ja muutenkin tämän palvelun käyttöönotto tiedotetaan hyvin. Ja sitten päästäänkin jo julkaisemaan Office 365 palvelut niin oppilaille, opettajille kuin muillekin käyttäjille. Ja jos tulee sitten kysymyksiä liittyen Office 365, niin ensin kannattaa olla omaa IT-tukea tietohallintoon tai Office 365 pääkäyttäjä yhteydessä, koska heillä on paras mahdollisuus antaa tukea. Ja Office 365 pääkäyttäjän voi myös avata maksutta tukitapauksia Microsoftin suuntaan. Eli jos sattuisi tulemaan joku häiriötilanne, niin ei muuta kuin pääkäyttää yhteyttä, joka on sitten Microsoftin yhteydessä. Noin. No, missä Office 365 saa lisätietoja? No, ainakin Office-blogista, eli se on meidän tuoteryhmä ylläpitämä sivusto, jonne tulee säännöllisesti artikkeleita siitä, että mitä kaikkia Office 365 on tuollaan ja tullut. Ja hyvin monet jo seuraakin tätä blogs.office.com-sivustoa. Älypuhelin- ja tablettisovelluksista olemassa sivusto sovellus.info, jonne olen kerännyt tietoa, että millaisia appseja on eri laitteille olemassa. Office 365 voi antaa myös palautetta Juuse Voice sivuston kautta. Koulutuksia on saatavilla monestakin paikasta, esimerkiksi Edukoden kautta, eli www.edukode.fi. Tosi monet on jo tuolla Office 365 opetuksessa ja oppimisessa Facebook-ryhmässä mukana. Ja jollette vielä ole, niin kannattaa liittyä mukaan. Sieltä löytyy muun muassa linkkejä eri kuntien ja koulujen tekemiin hyviin tällaisiin opastusmateriaaleihin. Ja lisäksi kannattaa pitää mielessä se, että on paljon erilaisia valmiita integraatioita, esimerkiksi Moodleen, Sanoma Prohan, Pidanettiin, Edisoniin, Fronteriin, Edustoreen, Primukseen, Optimaan, eli Office 365 voidaan integroida muihinkin järjestelmiin. Esimerkiksi Edisonin integraatio tarkoittaa sitä, että täällä Edisonin ympäristössä niin nähdään omassa OneDriveissa olevat tiedostot, ja Edisoniin voidaan kirjautua Office 365 kautta. Silloin tuolla Edisonissa ei tarvita omia tunnuksia. Ja sama koskee vaikka Pedanettia, niin sinnekin voidaan kirjautua Office 365-tunnuksella. Noin, hypätään hetkeksi tänne minun koneelleni. Eli jaan nyt seuraavaksi oman näyttöni. Noin, ja tässä on nyt ihan aito esimerkki Office 365 aloitussivusta. Ja niin kuin tuossa alussa kerroin, niin tästä heti aloitussivulta niin voidaan lähteä etsimään omia dokumentteja. Näistä painikkeista päästään eri sovelluksiin käsiksi. Ja sitten tuolla alimpana niin on viimeisimmät online-tiedostot ja tuolta uusi painikkeesta niin pääsin sitten luomaan uusia Office-dokumentteja, esimerkiksi Wordia, Exceleitä tai PowerPointteja. Ja nyt tänne oikea ylänurkkaan on ilmestynyt tämä Asenna Office 2016 -painike, josta voisin sitten asentaa omalle koneelle uusimman Office. Ja tuosta Office 365 -sanasta niin päästään aina tähän aloitusnäyttöön. Ja sitten tuolta vasemmasta ylänurkasta niin avautuu Office 365 -valikko ja otetaan sieltä vaikkapa toi Forms-palvelu.
Noin, tätä Formsia käydään tulevissa verkkokokouksissa vielä enemmän läpi, mutta tämä on yksi uusimmista Office 365 työkaluista ja tällä voidaan tehdä siis sähköisiä lomakkeita. Laitetaan tälle lomakkeelle nyt joku nimi. Ja sitten lähdetään lisäämään kysymyksiä. Ja olko tämä kysymys nyt tällainen tosi helppo? Noin, ja nyt avataan täältä tämä kolme pistettä, niin täällä kyselyissä on myös tällainen toiminnallisuus kuin tietovisa. Ja tämän avulla voin sitten tehdä automaattitarkistukset ja automaattipisteytykset. Ja näinpä tätä Formsia voidaan käyttää vaikka sähköisten kokeiden tekemiseen. Ja sitten kun tämä kysely on valmis, niin täältä saa suoraan tämän kyselyn linkin. Tämän kyselyn voi lähettää myös sähköpostina, tai voisin tehdä tästä vaikka QR-koodin, ja QR-koodiahan pystyy näppärästi lukemaan vaikka oppilaiden älypuhelin. Ja sitten täällä ihan alimpana on kohta, eli onko tämä kysely omalle organisaatiolle, tarkoittaa siis oman Office 365 käyttäjiä, vai onko tämä kysely avoin kaikille. Ja nyt teen tällaisen kaikille avoimen kyselyn. Ja jos haluatte nyt vastata tuohon kyselyyn, niin laitetaan se tuonne pikaviestikenttään. Noin. Ja sitten täällä Office 365 on paljon muutakin, mutta ei käydä niitä nyt ajanpuutteen läpi sen tarkemmin. Eli näitä neliöitähän täällä valikosta on luokkaa 20. Ja tänne valikkoon saadaan myös ulkopuolisiakin palveluita. Ja oma esimerkkini on Pedanetistä, eli sinne pystyisin nyt kirjautumaan täältä Office 365 valikon kautta. Ja nyt kun itselläni on pääkäyttäjäoikeudet Office 365, niin täältä pääsen siis hallinnoimaan käyttäjiä. Täältä pystyy hallinnoimaan myös toimialueita, esimerkiksi sitä, että onko täällä nyt edu.fi, kunta.fi vai joku muu toimialue käytössä. Ja lisäksi täällä on sitten tällainen kohta kuin tuki. Ja jos tulisi nyt ongelmatilanne, niin pääkäyttäjänä voisi avata myös palvelupyynnön. Ja lisäksi täältä löytyy hyvät raportit siitä, että miten paljon tätä Office 365 on käytetty. Ja viimeisimpänä niin täältä hallintakeskuskohdasta niin pääsen sitten Office 365 yksittäisiä palveluita hallinnoimaan. Noin, ja palataan sitten tähän esitykseen. Eli kävin tuossa nyt vielä Office 365 tietolähteitä läpi. Ja sitten lyhyesti Windows-laitteista. Eli opetukseen sopivista laitteista tulee olemaan vielä oma verkkokokouksensa, mutta Windows 10 haluan nyt poimia kaksi asiaa. Eli Windows 10 pystytään kirjautumaan omalla Office 365-tunnuksilla, johtuen siitä, että Office 365-tunnukset on myös Azure AD-tunnuksia. Ja tämähän on nyt Windows 10 uusi ominaisuus. Löytyy muun muassa kouluille sopivasta Windows 10 Educationista. Ja näitä samoja tunnuksia voidaan käyttää myös Windowsin pilvihallintaan,
Esimerkiksi asetuksia, tietoturvaa, sovelluslevityksiä pystytään hallinnoimaan tämän saman Azure AD-tunnuksen kautta. Ja lisäksi Windows 10 sovelluskaupassa on ominaisuus nimeltään Business Store, ja se tarkoittaa sitä, että Office 365 tunnuksella pystytään käyttämään Windows 10 sovelluskauppaa. Eli sillä tavalla Office 365 tunnus linkittyy myös Windows 10. Noin, mutta sitten päästäänkin jo viimeiselle sivulle, eli kysymyksiä ja kommentteja. Laitetaan tuonne kommenttikenttään vielä tämä esityksen osoite. Se löytyy tuolta docs.com-palvelusta. Ja sitten tietoa näistä oppilaitostiimin verkkokokouksista löytyy tuolta microsoft.fi kautta edutapahtumat sivulta. Ja mitäs kaikkia kysymyksiä täällä nyt onkaan? No, Ari kysyy sellaista, että miten Pedanet-liittymisen saa Office 365? No, tämän kirjautumisen pitäisi toimia suoraan, jos Office 365 kirjautumisosoite vastaa tuota Pedanetin kirjautumisosoitetta. Noin, ja jos muistan oikein, niin tuolla Pedanetissa on käyttäjän kohdalla myös sellainen asetus, millä voi määritellä oman Office 365 kirjautumisosoitteen. Eli jos Pedanettia käytetään eri sähköpostiosoitteella kuin Office 365 sähköpostiosoitteella. No, sitten täällä oli myös tällainenkin kysymys, että mitä vaatii EduStoren ja Office 365 integraatio? Ja siitä löytyy tietoa osoitteesta proxy.digaioscloud.com. Siinä on hieman tekemistä, että tuon EduStoren saa integroitua Office 365. Mutta ohjeet on tuolla sivustolla. Mitäs muita kysymyksiä täällä on? No, sitten oli tällainen, onko tietoa, milloin luokkahuone-sovellus olisi tulossa Suomeen? No, se on tällä hetkellä tällaisessa preview- eli kokeilutilassa, mutta tällä hetkellä ei vielä tiedetä, että milloin se julkistetaan. Ensimmäisenä se on tulossa Yhdysvaltoihin, jossa se onkin jo, ja englanninkielisenä, ja sitten lähdetään laajentumaan muualle ja eri kieliin. Noin. Sitten on ollut kysymyksiä myös OneDrive for Business jaetusta kansiosta, näkyy selainversiosta ja sen voisi lisätä synkronoitaviin, mutta se ei kuitenkaan onnistu. No, tuossa voi olla kyse siitä, että tätä synkrointiohjelmaa ei ole asennettu tai sitä ei ole konfiguroitu. Ja aiemminhan tämä synkrointiohjelma oli osa Office-pakettia, mutta tuossa noin puolisen vuotta sitten niin tästä OneDrive-synkroinnista tuli uusi versio. Voin laittaa sen sähköpostilla, sen uuden version latauslinkin, jos laitatte minulle sähköpostia, eli timo.hanninen@micro.com. Ja sitten tuossa oli muitakin. Sitten oli tästä, että voiko OneDrivea pitää
tällaisena luotettavana pilvitallennustilana. Ja kyllä tätä OneDrive for Businessta pidetään luotettavana pilvitallennustilana, johtuen muun muassa siitä, että tämä on siis tällainen organisaatiopalvelu, ei kuluttajapalvelu. Ja lisäksi Office 365 voidaan sitten hyödyntää EU-mallilausekkeita, eli tietoturva ja tietosuoja mielessäkin, niin että on turvallinen palvelu. Ja lisäksi OneDrive for Businessen tallennustila niin löytyy EU-alueen datakeskuksista. Ja sitten täällä on myös tällainenkin kysymys, että voisimmeko saada yhteiskäyttökoneelle mahdollisuuden tarkastella kansioita ja tiedostoja resurssihallinnon kautta ilman synkrointia? Tällä hetkellä tuollaista OneDriven käyttömahdollisuutta ei ole, mutta toi idea on jo aiemminkin välitetty meillä tuotekehitykseen. Ja sitten on myös kysymys, mitä vaatii kalenteriintegraatio kahden eri organisaation välillä. Suosittelen tutustumaan Xsense Onlinein dokumentaatioon. Nyt en pysty tällaisessa verkkokokouksessa niin vastaamaan niin tarkasti. Ja sitten viimeisin kysymys on Forms ja sen vastausten käsittely. Saako Excelin jaettua toiselle käyttäjälle? Noin. No nyt en tuohon Pirjon kysymykseen osaa suoraan vastata. Siitäkin voi laittaa minulle suoraan sähköpostia. Ja muutama viikon kuluttuahan Formsista ja Sveistä sitten oma webinaarinsa. Noin. Onko vielä muita kysymyksiä mielessä? Meillä on muutama minuutti aikaa. Kysymyksiä voi laittaa pikaviestikenttään tai sitten voi avata oma mikrofoni ja kysyä ääneen.